No niin, nyt me olemme täällä Savonlinnassa, Savonlinnan risteilyllä ja tässä mulla on vieressä yrittäjä, laivan kippari Pia Kinnunen. Terve. Moikka moi ja tervetuloa tänne Savonlinnaan ja meidän laivoille. Kiitoksia. Lähdetään tästä kohta risteilylle, niin minkälaisia kohteita tuolla matkan varrella on sitten? No ensimmäisenähän meillä tietysti Savonlinnassa nähtävyytenä on tämä Olavinlinna. Että Olavinlinna katsotaan puolelta ja toiselta, kierretään sieltä itäpuolelta. Sitten on vanha rautatiesilta, sitten vähän uudemmat sillat. Sitten mennäänkin vähän kiertämään tuonne Sulosaarta, Sirenisaarta. Näkee vähän tätä kallioista saarimaisemaa ja mahdollisesti se norppakin saattaa jossakin aina näyttäytyä. Ja sitten siitä Laitaatsalmesta takaisin tänne Savonlinnan satamaan, että tämä kaupunki näyttäytyy vesiltä käsin kyllä ihan erilaisena. Meillä on tosiaankin 2 laivaa, MS Eeva ja MS Elvira. Ja Eevalla tehdään tämmöisiä maisemaristeilyjä enemmän ja niin kuin kaupunkikierroksia, joissa on reittiselostukseksi. Ja sitten meillä on tämä vähän isompi Elvira. Ja tällä tehdään sitten myöskin maisemaristeilyjä, mutta tällä tehdään myöskin hyvin paljon tilausristeilyjä, jotka on niin kuin esimerkiksi asiakkaille syntymäpäivä, häät, yritystilaisuus, tämän tyyppisiä. Että meillä tässä laivassa on myöskin sitten ravintolapalvelut, ihan meillä on oma laivakeittiö. Tässä ruokatarjoilussa meillä on tämmöinen lähiruoka on niin kuin lähellä meidän sydäntä, koska täällä ollaan Sinisen Saimaan puhtaiden vesien äärellä, niin mikä se on parempaa kuin tämä paikallinen kala. Nyt ollaan siirrytty tänne risteilylle ja täällä yrittäjä, kippari Pia Kinnunen ohjaa ruoria ja mennään eteenpäin näissä huikean kaunissa jylhissä Savonlinnan maisemissa. Mites Pia, miten monta risteilyä kesän aikana te teette? No jos kaikki lähtö toteutuu, niin tällä Eevalla mennään semmoinen 560 kertaa aikataulun mukaisesti. Että ne ihan alkukeväästä jäitten lähdöstä tuonne myöhäsyksyyn jäitten tuloon asti näkee tämän vuoden kierron vesillä, että minkälaista siellä on.